Ensimmäisen kulmaan Kirsi Linkosuonio. Ja sinisen kulmaan Claudia Klink-Isselberg. Ja tässä ottelussa otteluaikana 3 kertaa 1 minuutti. Avustajat käästä ensimmäinen erä. Claudia.
Ja tässä vaiheessa, kun odotellaan arvostelutuomareiden päätöstä, tässä kun odotellaan arvostelutuomareiden päätöksiä, lienee paikalla raikuvat aplodit molemmille tytöille. Meillä on ura alkanut tämän raatilanneen kanssa. Ja sitten Ertu, arvostelutuomareiden päätös. Tuomari ääninä 3-0. Punainen kulma, Kirsi Linko-Suorio. Ja palkinnot jatkaa siis Teijo Laiho-ottajan tasoitteesta.